suurin osa ihmistä menee luontoon, niin se on nimenomaan metaforana vähän niin kuin joku niin kuin astronautti. Sulla on hirveä määrä kaikkea tavaraa ja sä meet niin kuin vieraalle planeetalle ja sä oot vähän sellainen, että mitä täällä voi tehdä. Ja tavallaan se luontoyhteyden ydinhän on nimenomaan solmia niitä intiimejä suhteita niiden elävien organismien kanssa. Me voidaan toki käyttää sitä niin kuin just majakkana ja huomata, että okei, miltä musta tuntuu, kun mä oon viettänyt viikonlopun metsässä. Tämä vahvempi yhteys ihmisellä on luontoon, niin sitä vahvempi yhteys sillä on omaan itsensä ja omaan voimaan.